olisin täällä tommosen mitään. Siis miten vitus tää voi gräbää mut ilmasta, tää vitus paski? Hei, nyt se ei tehnyt kyllä paljon lämää. Vai sitä vittu flippasin maan alle! Vittu tää peli on perseestä! Mitä vittua? Oh my god! Mitä? Ei! Mitä vittua? Paska peli. Okei! Okay. Siis se krämää mut ilmasta ja lähtää mut jumissa.